Suksen kaarti, tyly pahka, hevosmiesten kilta, mitä vittuu? Harry Potter in the house, baby. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Mä fiilaan Dumbledore, sä fiilaat Juha Mieto. Sä opit matematiikkaa, mä opin yrttitietoa. Sä oot läski, sä oot jästi, mä oon tähtien tähti. Mä tiedän mikä suuressa salissa räjähti. Mä oon MC-velo, tajon salvalla joka ilta. Muijat haluu sitä kilpaa, se on hevosmiesten kilta. Ei oo velho, jolla on yht paljon naisia. Sulla ei oo edes yht paljon sukulaisia. Harry Potter, näytä sun taijat iltaisin. Vie mut lavataseihin. Näkemiin, rakkaat ystävät! Ai niin, mä sain keskenmenon eilen. Vitsi se niinku kutitti. Harmi, mä oon sulle ihan hyvä isä. Vaikka ei kyllä ois ollut. Ihan paska. Harri, muistit sä sen? Minkä? Sun piti hoitaa se tehtävä. Et kai sä unohtanut? Noniin, tässä ollaan. Tää vittua, Harri. Rakkaat oppilaat, kuulkaa miehen tuskaa. Pöristäkää korvia ja kuulkaa miestä mustaa. Tänään piti vuokrasopimuksen luukusta tippua. Mutta herra Harry Potter hoiti sen päin vittua. Sen takia kaikki joudumme nyt syyniin. Ja tylypahka tää meidän, se joutuu myyntiin. Tänään piti vuokrasopimuksen luukusta tippua. Mutta herra Harry Potter hoiti sen päin vittua. Haista Harry vittu! Vuoden kummin levy! Sä oot mun kesäkissa. Saapu kesäkissa, sä oot mun kesäkissa! Suvi Mirri. Oh, sä oot Suvi Mirri parhaasta päästä! Sun merikatti. Mä päädän kääkä mökä Shadow Man. Wow. Mä aion viedäs kotiin ja panna sua! Hugo Hintikan kesäkissa valoittaa Suomen radioaallot. Mukana myös vastustamaton Joo todellakin! Tanssi, tanssi, tanssi. Tanssi, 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 tanssi. Tanssi, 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 tanssi. Tanssi, tanssi. Yeah. Tämän illan kulttuurihelmi tulee Puolasta. Bronislava Jarocin ohjaama laatudraama Kalman tanssi kertoo pysäyttävän tarinan kaipuusta. Koponen. Mä luulen, että se tietää. Mä luulen, että Max tietää meistä. En mä koskaan ollut yhtä hyvä kuin sinä. Mut tää on sulle. Hei! Tervetuloa Lappeenrannan harrastelijateatteriin seuraamaan Esko Puurosen draamafarssia Murha Orivedellä. Luvassa on räiskyvää huumoria ja vilkkaita tunnelmia koko perheelle. Kriitikot ovat kommentoineet esitystä.
Liput ovat 3 euroa aikuisilta ja lapsilta 3 euroa. Arvaatko kuka on murhaaja? Se selviää kun tulet tänne Turkuun.